Tervetuloa Joutsaan, eteläiseen Keski-Suomeen yli 100 vuotta sitten. Tässä lähestymme kirkonkylää etelästä Nelostietä pitkin. Silloin kirkonkylä näytti tältä. Etualalla vasemmalla oleva piippu kuului Joutsan oluttehtaaseen, joka toimi vuosina 1876–1932. Ja sehän tietenkin tuotti mietoa mallasjuomaa. Punainen etiketti oli sille tunnusomaista ja se valmisti Joutsan varasto-olutta. Sitten tehtaanjohtaja kuoli, tuli kieltolaki, toiminta loppui. Oluttehtaan rakentamisesta on nykyään kulunut jo lähes 100 vuotta. Lähialueen asukkaat ovat kunnostaneet rauniot, joita nykyisin kutsutaan nimellä Ryvi. Siellä on mukava käydä viihtymässä kesäisenä päivänä. Näissä kuvissa poseeraava nukke on kotoisin Dollandiasta. Dollandia sijaitsee Ryvin vastarannalla ja siellä on tuhansia miniatyyriesineitä ihailtavaksi. Siellä mittakaava pienenee, mutta tarinat suurenevat.